Moro! Hyppää kyytiin! Teemu Vuorisalla tänä alla Skoda Kamiq. Minkälaiset ensivaikutelmat? Erittäin hiljainen. Vielä ei ole päästy. Mennään käymään tuossa pikatielle. Katsotaan millään vähän tää kiihtyy sillain niin nopeusrajoitusten mukaan. Ja sit voi vähän enemmän kertoa. Että ihan hyvä ensivaikutelma tällä. Mitä ominaisuuksia arvostat itse autossa? No, ihan ehdoton automaatti, laatikko, ei tarvi venkselät vaihteita ja se on pitkälti se on se suurin osa ainakin mitä mä katson autossa, että se on ainakin automaatti. Ensimmäinen auto mulla oli Citroen C3, niin se oli semmoinen pieni matolaatikko, niin siinä oli manuaali, lopuissa autoissa sitten on ollut automaatti, että se helpottaa jollain tavalla ajamista. Elämistä ja olemista täällä niin, Porikaduilla. Kyllä. Millainen kuski sitten oot liikenteessä? Kapteeni Applegren. Applegren pienet suolaukset antoi teikäläiselle viime koeajolla. Niin miten no, kuvailisit itse kuljettajana? No aika rauhallinen. Ota kaikki muut huomioon tämän liikenteessä. Mut sit kun joku vähän hidastelee tai jotain tuommoista vähän hölmöilee niin sanotusti. Niin kyllä siinä sit tulee itse vähän. Tulee ehkä ääräpäät heitetty täällä autossa, mutta talvisi ehkä tulee vähän enemmän sit tuo vähän naatiskeltua autoa ajamisesta, että toi kesä siis on vähän tylsä. Onko itsellä takaveto alla? Ei oo, etuveto. Paha. Tuo väliin me päästään hiemistä. Hyvin kiihtyy ainakin, se on, pääsee alta pois, jos tarvii ohittaa, niin pääsee kiinnittämään hyvin. Näissäkin videoissa ja muutenkin viime aikoina paljon puhuttanut aihe, eli ekologisuus ja ympäristö autoiluun liittyen, niin minkälaisia ajatuksia teikäläisellä on siitä? No itselle ei ole ainakaan vielä oma auto, jos semmonen hirveä ympäristöystävällinen, mutta kyllä varmasti tulevaisuudessa tulee vaihtumaan semmoiseen se sähköauto, semmoinen on muutamalla tuossa noin joukkuekaverilla, niin hyvin autoja ollut ainakin, mitä ne on puhunut. Ootko itse päässyt kokeilemaan sähköautoa? En ole päässyt, mutta luultavasti, jos haluaisi, niin kyllä varmasti saisi koe. Ja miten sitten muuten ylipäätään autoiluun liittyen, niin kuinka iso vaikutus tällä ilmastonmuutosasialla ja muulla ympäristöön liittyvillä tekijöillä on tulevaisuudessa autoilu Suomessa? No, mitäs mä sanoisin, että omasta mielestäni se ei ole suurin ongelma mun autoilu. Siinä on niin paljon kaikkia muita, mutta pienestä on hyvä aloittaa. Ja nyt siellä on tullut muutoksia enemmän noita sähköautoja ja hybridiautoja, mitkä vähän vähentää päästöjä. Se on ihan hyvä, että tulee muutoksia. Mutta sitten mä en tiedä, onko se hirveän hienoa noille, ketä tykkää autoista, vanhaa jenkkiautoa. Mutta mennään tulevaisuus edelle. Eli sähköautoihin. Kyllä kaikki alkaa siirtymään. Vieraspelimatkoilla kuljette paljon bussilla. Siellä on koko joukkue kyydissä ja välillä vähän varmaan ahdastakin. Niin kuinka paljon sitä arvostaa sit sen jälkeen, että pääsee omaa autoa, missä itse ajaa ja on reilummin tilaa? No kyllä sitä arvostaa aika paljon tuo. Ainakin tuossa alkuvaiheessa, kun oli nuori, niin joutui vielä tuplaamaan linja-autossa. Istutaan vierekkäin. Et nyt on vähän ikää tullut enemmän, niin ei tarvi enää istua vierekkäin kenenkään kanssa. Se vähän helpottaa sitä vieraspelimatkoillakin olemista siellä bussissa. Kyllä se sitten kun pääsee kotiin jäähalliin ja hyppää autorattiin ja muutama minuutti päräyttää kotiin, niin kyllä se sänky tuntuu vähän paremmalta vielä sen jälkeen. Miten sitten muuten nuo bussimatkat, niin miten siellä saa parhaiten ajan kulumaan? No sit kun mennään vieraspelireissuun, niin silloin aika useasti nukun, näppäilen puhelint ja kuuntelen musiikkia. Ja sitten pelin jälkeen kun lähdetään takaisinpäin ajelemaan Poriin, niin sit tulee pelattua korttia sieltä. Bussi takaosa se, että se on tosi nopea ajakulu, se kortin pelaaminen. Siinä ei tarvitse paljon katsella, että missä päin mennään. Kuka korttiringin kovi peluri? Kyllä se on tällä hetkellä ollut herra 33, eli Taime Tommi. Se on saanut jonkun verran plussaa itselleen tällä kohdalla. Koeajo takana, minkälaiset fiilikset autosta?
No, positiiviset, tosi positiivinen. Tota, oli erittäin hiljainen, niin kuin alkuun heti sanoin, ja kiihtyikin hyvin, että pääsi pois jaloista. Ja, tota, näppärä tuommoinen kulkuväline tuossa kaupungissa oli, ja eikä pikatielläkään ole mitenkään huomannut, että on vähän pienempi tuommoinen pikkumaasturi. Voisiko tota harkita itsellekin käyttöön? Tuo ehdottomasti voisi. Joskus, kun jos jotain pikkuperhettä tulee tai jotain tuommoista, turvallisuus tuossa näytti olevan erittäin hyvä. Seuraavalla koeajalla meillä on Roni Hirvonen ratin takana. Ronilla on tässä vielä tietysti inssi ennen sitä edessä, niin minkälaiset pienet terveiset Ronille haluaisit lähettää tässä vaiheessa? Ei kannata ilmoittaa, että koska se inssi on, että mä voisin tulla vähän hämmentää sinne sitten liikenteeseen. Semmosia terveisiä. Kiitos paljon Touhu tästä ja paljon tsemppiä loppukauteen. Kiitos. Eli Skoda Kamiqhan on meillä ihan uutuusmallin, eli pienemmän luokakatumaasturi kyseessä. Tämä kyseinen auto on juuri voittanut vuoden auto 2020 palkinnon Suomessa, mikä kertoo jo autosta erittäin paljon. Tutustumisen arvoinen yksilö ehdottomasti kyseessä. Ja tosiaan varsinkin korkeampaa istuinmukavuutta hakevalle, niin erittäin hyvä ja upea vaihtoehto. Ei muuta kuin tervetuloa koeajamaan ja tutustumaan autoon.